Seuraavissa vaiheissa tarvitset suuttimen rungon, tulostinadapterin ja FS-vivun. Tarvitset myös M3X18 ja M3X10 ruuvin, M3NS ja M3N muttereita, teräskuulan sekä lyhyemmän ja pidemmän magneetin. Laita 2 M3NS-mutteria suuttimen rungon reikiin. Varmista, että molemmat ovat kokonaan sisällä. Työnnä ne sisään ja ylemmän mutterin tulee mennä piiloon tulostetun osan sisälle. Kiinnitä toinen mutteri M3X10 ruuvilla. Kiristä ruuvia hieman, pindasensori kiinnitetään myöhemmin. Laita 2 M3N-mutteria reikiinsä. Työnnä lyhyempi magneetti varovasti FS-vivun sisälle. Suuri osa magneetista jää piiloon osan sisälle. Työnnä FS-vipu runkoon. Kiinnitä vipu M3X18 ruuvilla. Kiristä ruuvi, mutta varmista, että vipu voi liikkua vapaasti. Työnnä pidempi magneetti rungon sisälle. Se työntyy hieman reiästä ulos. Magneetit on asennettu oikein, mikäli ne hylkivät toisiaan ja vipu työntyy oikealle. Työnnä teräskuula tulostinadapterin sisälle. Pyörittele kuulaa edestakaisin, nähdäksesi liikkuuko se tasaisesti. Työnnä tulostinadapteri kuulineen runkoon. Molempien osien pintojen tulisi olla miltein samalla tasalla. Seuraavassa vaiheessa tarvitset suuttimen moottorin, suuttujen moottorin kannen ja M3X10 ruuveja. Kiinnitä moottorin kansi 2 M3X10 ruuvilla. Voit käyttää moottorin kaapelia osan kohdistamisessa. Käännä moottorin akselia kuvan osoittamalla tavalla. Litteän osan tulee osoittaa nuolen osoittamaan suuntaan.
Osan sisällä on kanava muovikuidulle. Kohdista rattaan hampaat suunnilleen sen mukaisesti. Seuraavassa vaiheessa tarvitset suuttimen kannen M3NS-mutterin. Työnnä mutteri kokonaan reikään. Jätä varressa oleva aukko tyhjäksi tällä erää. Sitä tarvitaan tuulittimen asennuksessa. Seuraavissa vaiheissa tarvitset kuumentimen, M3X40 ja M3X10 ruupeja. Työnnä M3X10 ruuvit reikiin. Ruuvien laittaminen paikoilleen tässä vaiheessa helpottaa asennusta hieman, mutta reijät ovat matalia ja ruuvit voivat pudota pois. Mikäli näin käy, voit jatkaa asennusta ja laittaa ne paikoilleen myöhemmin. Työnnä kuumenin suuttimen runkoon. Ota mallia tulostetun osan kuumentimen mallisista syvennyksistä. Kuumenin on asennettu oikein, mikäli johdot osattavat käden taakse. Kuten ohjeen kuvassa, ne kohdistetaan seuraavassa vaiheessa. Aseta suuttimen runko kuumentimineen laatikon päälle. Ja varmista, että kaapelit roikkuvat alaspäin. Pitele pidempää magneettia paikallaan sormellasi ja laita koottu suuttimen moottori suuttimen rungon päälle. Moottorin ratas voi vetää magneetin ulos kolostaan tässä vaiheessa. Varmista, että molemmat osat ovat samansuuntaisesti. Laita suuttimen kansi suuttimen rungon päälle. Varmista jälleen, että kaikki 3 osaa ovat samansuuntaisesti. Työnnä 2 M3X40 ruuvia koloihinsa. Kiristä niitä, mutta ole varovainen, ne ovat 2-3 milliä pidempiä kuin osien paksuus. Seuraavissa vaiheissa tarvitset X-kelkan, M3N-muttereita, M3NS-muttereita ja infrapunasensorin kaapelin. Työnnä molemmat M3N-mutterit X-kelkan reikiin pihtejä tai ruuvia käyttäen. Työnnä ruuvi reikiin toiselta puolelta ja vedä mutterit ruuvaamalla loppuun asti. Älä unohda poistaa ruuvia. Työnnä kaikki 4 M3NS-mutteria reikiinsä. Varmista oikea kohdistus kuusiokoloavaimella. Ota infrapunasensorin kaapelin pää, missä on pieni liitin. Laita kaapeli X-kelkkaan ja käytä kelkan pieniä väkäsiä pitämään se paikallaan. Liittimen ja kelkan välisen etäisyyden tulisi olla noin 15 mm. Lopullinen säätö tapahtuu myöhemmin. Ohjaa kaapeli reiän läpi ja pidä reitti mielessäsi. Sitä kautta ohjataan muitakin kaapeleita. Aloita tekemällä pieni silmukka aivan moottorin alapuolelle. Jätä noin 2-3 senttiä löysää, tämä tekee purkamisen helpommaksi myöhemmin. Tämän jälkeen ohjaa kaapeli kanavaa pitkin aivan loppuun asti. Taivuta kaapelia hieman reunan yli.
Ota kelkka ja aseta se kootun suuttimen takaosaa vasten ohjeen kuvan mukaisesti. Varmista, että moottorin kaapeli kulkee kanavaa pitkin sekä suuttimen että kelkan puolella. Varmista, että mikään johto ei ole puristuksissa ja kiinnitä osat toisiinsa M3X10 ruuvilla pyöreäpäistä kuusiokoloavainta käyttäen. Jos laitat ruuvin paikalleen tässä vaiheessa, se on alkuun hieman vinossa, mutta suoristuu muutaman kierroksen jälkeen. Älä kiristä ruuvia loppuun asti, infrapunasensorin kaapelin asento täytyy säätää vielä. Käännä suutin toiselle kyljelleen ja tarvittaessa kiinnitä toinen M3X10 ruuvi. Älä kiristä sitä vielä, infrapunasensorin kaapeli täytyy säätää. Seuraavissa vaiheissa tarvitset Prusa infrapunasensorin, M2 X8 ruuvin, M3 X40 ruuvin. Laita sensori suuttimen rungon päälle, uunmuotoinen muoviosa alaspäin ja kiinnitä se M2 X8 ruuvilla. Sensorin ei tulisi päästä liikkumaan, mutta ole varovainen. Piirilevy ei ole rikkoutumaton. Kytke kaapeli siten, että johdot ovat ohjeen kuvan mukaisesti. Jätä kaapeliin hieman löysää sensorin taakse. Älä tee liian suurta silmukkaa, ettei se osu kehikkoon. Tarvittaessa säädä pituutta vetämällä tai työntämällä kaapelia. Varmista vielä kerran, että yksikään kaapeli ei ole puristuksissa ja kiristä M3X10 ruuvit. Viimeistele sensorin kokoaminen M3X40 ruuvilla. Varmista, että yhtään rakoa ei jää näkyviin. Seuraavissa vaiheissa tarvitset kuumentimen tuuletin, M3X14 ruuveja. Asennuksen helpottamiseksi avaa musta side kaapelin ympäriltä ja vapauta sitä vähintään yhden silmukan verran. Sido sitten jäljelle jäänyt osa johtoa uudelleen, kuten ohjeen kuvassa. Ennen seuraavaa vaihetta työnnä varoen kuusiokoloavaimella moottorin kaapeli kanavaan, jotta saat tilaa tuulettimen kaapelille. Laita tuuletin suutinta vasten ja etene seuraavasti. Aloita työntämällä tuulettimen kaapeli ylempään kanavaan. Liuuta tuuletin X-kelkan lähelle ja työnnä kaapeli sisään kuusiokoloavaimella. Ennen kuin työnnät tuulettimen kokonaan vasemmalle, työnnä kaapeli X-kelkan kanavaan. Kiinnitä tuuletin 3 M3 X14 ruuvilla. Älä kiristä niitä liikaa, voit rikkoa tuulettimen muovikotelon. Varmista myös, että tuuletin voi pyöriä vapaasti. Jätä viimeinen reikä tyhjäksi tällä erää. Seuraavissa vaiheissa tarvitset suuttimen tukitelan, Bondtech hihnapyörän ilman ruuvireikää, laakereita, akselin, M3N mutterin, tukipyörän jousen ja M3X40 ruuveja, joista toinen menee jousen sisälle. Laita molemmat laakerit hihnapyörän sisälle. Huomioi, että laakerit voivat tipahtaa ulos. Laita M3N mutteri tukitelan sisälle.
Laita hihnapyörä tukitelaan kuvan osoittamalla tavalla. Työnnä akseli pyörän läpi. Älä käytä liikaa voimaa tai voit hajottaa tulostetun osan. Akselin tulisi olla täysin osien läpi. Pyöritä hihnaa sormellasi varmistaaksesi sen vapaan pyörimisen. Työnnä muovikuidun pätkä yläkautta hihnapyörän läpi PTFE-putkeen. Tarkista kohdistus ja tarvittaessa säädä asentoa. Kiristä ruuvia varovasti. Poista kuidun pätkä. Aseta suuttimen tukitela paikalleen ja kiinnitä se M3X40 ruuvilla. Älä kiristä ruuvia liikaa, se toimii tukitelan akselina. Varmista, että tela voi kääntyä vapaasti. Tuota painetta telalle M3X40 ruuvin ja jousen yhdistelmällä. Paina telaa toiselta puolelta, kunnes ruuvi saavuttaa mutterin. Koska ruuveja on vain yksi, joudut käyttämään suurta voimaa. Ruuvin pään tulisi olla tulostetun osan tasalla tai hieman alapuolella. Seuraavissa vaiheissa tarvitset FS-kannen M3X10 ruuvin. Aseta FS-kansi kootun suuttimen päälle ja kohdista se kuvan osoittamalla tavalla. Kaventuvien sivujen tulisi olla sinua kohti. Laita ruuvi ohjeen mukaisesti oikeaan reikään ja kiristä se. Seuraavissa vaiheissa tarvitset tulostustuulettimen tuen, M3X10 ruuvin ja M3N mutterin. Työnnä M3N mutteri kokonaan tuen sisälle. Laita tuki kootun suuttimen päälle ja varmista, että vinopuoli osasta osoittaa alas kohti suuttimen suuta. Kiinnitä tuki M3X10 ruuvilla. Seuraavissa vaiheissa tarvitset tuulittimen suojuksen, M3X20 ja M3NS-mutterin. Työnnä M3NS-mutteri suojukseen aivan loppuun asti. Liitä suojus koottuun suuttimeen, kiinnitä se M3X20 ruuvilla. Älä kiristä ruuvia liikaa, ettei muovinen osa hajoa. Varmista myös, että tuulitin voi pyöriä vapaasti. Seuraavissa vaiheissa tarvitset tulostustuulettimen, M3X20 ruuveja ja M3N mutterin. Liuuta tuuletin ensin suojuksen sisään ja varmista, että se on kohdistettu oikein. Seuraavaksi kiinnitä tuuletin paikalleen M3N20 ruuvilla.
Kiristä varoen, ettet vahingoita tuulettimen koteloa. Käännä koottu suutin ympäri ja laita M3N-mutteri paikalleen. Työnnä M3X20-ruuvi toiselta puolelta sisään ja kiristä se varovasti, ettet vahingoita tuulettimen koteloa. Ohjaa tuulettimen kaapeli ohjeenkuvan mukaisesti. Taivuta sitä hieman suutinta kohden. Älä kuitenkaan venytä kaapelia. Seuraavissa vaiheissa tarvitset pindasensorin. Laita pindasensori pidikkeeseen. Lopullinen asento säädetään myöhemmin. Kiristä M3X10 ruuvia hieman. Muodosta sensorilta lähtevällä kaapelilla silmukka. Työnnä kaapeli kanavaan, missä on myös tuulettimen kaapeli. Seuraavissa vaiheissa tarvitset nippusiteitä. Työnnä nippusiteet X-kelkkaan ohjeen mukaisesti. Laske X-akselia suunnilleen 1/3 ylhäältä lukien. Käännä tulostinta kuvan osoittamalla tavalla siten, että lyhyempi alumiiniprofiili ja X-akselin moottori ovat sinua kohden. Aseta laakerit kuvan osoittamalla tavalla. Alalaakerin tarkalla paikalla ei ole väliä tällä erää. Aseta koottu suutin laakereille ja ylemmän parin tulee sopia täydellisesti. Varmista, että X-kelkka ja lyhyemmät profiilit ovat sinua kohden. Alemman laakerin paikka säädetään myöhemmin. Laita pindasensorin kaapeli alemman tangon yli ja työnnä se takaisin kanavaan. Laita kuumentimen tuulettimen puolella oleva kaapeli alemman terästangon yli ja työnnä se takaisin kanavaan. Säädä laakerin paikka siten, että se sopii hyvin X-kelkkaan. Seuraavissa vaiheissa tarvitset X-akselin hihnan. Työnnä hihnan tasainen osa X-kelkkaan kuvan osoittamalla tavalla. Ohjaa hihna X-pään tukipyörän läpi. 623H laakerin ympäri ja takaisin. Jatka vetäen hihna X-kelkan läpi. Ohjaa hihna X-pään moottorin läpi. GT216 hihnapyörän läpi ja takaisin. Ennen kuin jatkat hihnan vetämistä X-akselin läpi, löysää hieman kahta M3-ruuvia X-päässä. Käännä X-moottoria hieman kehikkoa kohden ohjeenkuvan osoittamalla tavalla. Työnnä hihna X-kelkkaan ohjeenkuvan osoittamalla tavalla. Käännä moottori oikealla kädelläsi takaisin alkuperäiseen asentoon ja pitele sitä siinä, hihna kiristyy hieman. Paina vasemman käden sormilla hihnaa yhteen. Hihnan taivuttamisen tulisi vaatia vain vähän voimaa. Hihnan ei kuitenkaan tulisi taipua omasta painostaan. Ennen painamista sen tulisi olla täysin suora. Säädä X-kelkassa olevan hihnan määrää sen mukaan, onko hihna yli- vai alivenytetty.
Kun olet valmis, käännä moottori alkuperäiseen asentoonsa ja kiristä M3-ruuvit uudelleen. Hihnan ylä- ja alaosien tulisi olla samansuuntaiset. Tarvittaessa löysää hihnapyörän ruuveja ja liikuttele sitä edestakaisin säätääksesi hihnan parhaaseen asentoonsa. Kiristä ruuvit uudelleen. Mittaa ylijäävä osa hihnasta ja varoen leikkaa hihnan pää pois. Varmista, että kelkkaan jää vielä vähintään 3-4 mm hihnaa, ettei se menetä kireyttään. Jos vain mahdollista, merkkaa leikkauskohta. Varmista uudelleen, että merkki on oikeassa kohtaa ja että hihna on edelleen kireällä. Lyhennä hihnaa pihdeillä ja työnnä se takaisin X-kelkkaan. Käytä ruuvimeisseliä tai kuusiokola-avainta tarvittaessa. Löysää ensin kaikkia moottorin ruuveja, muussa tapauksessa ylempi kiristin ei toimi. Moottorin tulee pystyä liikkumaan. Kiristä M3X18 ruuvia moottorin sisällä, mutta tarkista hihnan kireys parin kierroksen välein. Parhaan toiminnan takaamiseksi hihnan painamisen tulisi olla hieman vaikeampaa. Siirrä suutin X-pään tukipyörälle ja kokeile hihnan kireyttä X-akselin keskellä. Kun olet saavuttanut parhaan kireyden, kiristä ruuvit uudelleen. Seuraavissa vaiheissa tarvitset mustan nyylonkuidun 50 cm. Leikkaa kuidun toinen pää pihdeellä teräväksi. Vertaa kuidun päätä ohjeen 3. kuvaan. Etsi kuidulle varattu reikä ja varmista kuusiokolo-avaimella, että siellä ei ole esteitä. Työnnä kuitu sisään pihdeillä ja väännä sitä. Pitele suutinta toisella kädelläsi. Varmistaaksesi kuidun istuvuuden, vedä sitä varoen. X-akselin tulisi taipua hieman, mutta kuidun tulisi pysyä reiässä. Mikäli kohtaat ongelmia, yritä säätää kärjen leikkausta. Seuraavissa vaiheissa tarvitset X-kelkan taustalevyn, kaapelipidikkeen, M3X40 ruuvin, M3N mutterin. Työnnä ruuvi kokonaan kaapelipidikkeen läpi. Laita M3N mutteri kokonaan sisälle taustalevyn reikään. Käännä taustalevy ympäri ja kiinnitä se kaapelipidikkeessä olevaan ruuviin. Tarkista, että U-muotoinen kolo on kohdistettu molemmissa osissa oikein. Työnnä suuttimelta tulevat kaapelit taustalevyn läpi. Aloita infrapunasensorin kaapelilla ja työnnä sitten suuttimen ja kuumentimen tuulettimen kaapelit. Seuraavaksi työnnä tulostustuulettimen ja pintasensorin kaapelit läpi. Työnnä nyylonkuitu varovasti reiästä ja työnnä taustalevy kohti X-akselia.
Seuraavassa vaiheessa tarvitset M3 X10 ruuveja. Kiristä taustalevy ruuveilla. Seuraavissa vaiheissa tarvitset nippusiteitä ja tekstiilisukan. Avaa tekstiilisukan toinen pää ja pujota se suuttimelta tulevan kaapelinipun päälle. Älä unohda lisätä nyylon kuitua. Jätä tuulettimelta tulevat kaapelit ulos tällä erää. Ensimmäisen kääräisyn ei tulisi olla kaapelipidikettä pidempi, eli noin 5 cm riittää. Väännä sukkaa varoen, että se kutistuu ja tiukentuu kaapeleiden ympärille. Käännä sukan sauma alaspäin ja liuuta sitä suutinta kohden. Työnnä 2 nippusidettä kaapelipidikkeeseen ylempien reikien läpi. Ennen siteiden kiristämistä lisää kuumentimelta tulevat kaapelit. Käytä tulostetussa osassa olevaa kanavaa niiden kunnolliseen järjestelemiseen. Kun kuumentimen kaapelit on lisätty, kiristä nippusiteet ja leikkaa ylimääräiset osat. Avaa tekstiilisukka ja työnnät kuumentimelta tulevat kaapelit sisään. Vertaa kaapelointia ohjeen viimeiseen kuvaan. Ota 3 nippusidettä ja työnnä ne kaapelipidikkeeseen alempien reikien läpi. Väännä sukka uudelleen, vääntämättä kuitenkaan sisällä olevia kaapeleita ja kiristä siteet.